No niin, morjesta taas kaikille, eli Sasamoku täällä ja jatketaan Legend of Zelda Minish Cap läpi peluta eteenpäin. Edeltävässä jaksossa me jahdattiin noita kukkoa, kanaa, kukko, käki, otuksia, mikäli en nyt olivatkaan. Ja ostettiin uusi itemi meille, joka on bumerangi. Ja tässä jaksossa me jatketaan seikkailuja eteenpäin länteen kohti Mount Cornelia, missä meitä odottaa kaikenlaista paskaa. Varmistetaan vielä kyltystä, että se on tänne päin. Joo. Mutta kuten huomaatte, niin täällä on tämmönen typerä vartija, joka ei päästä meitä ohi. Mikä syy sinulla on? Vai koska sinulla on kilpi ja miekka, niin ei tarkoita, että olisit turvassa. En pysty päästämään sinua sinne en voi päästä sinua sinne yksin. Ennen kuin opit jotain miekkatekniikkoja. Ei, meidän pitäisi näkyä käydä oppimassa jotain, että me päästään tosta ohi. No problemo, sir. Koska täällä päin, oikeastaan vasemmassa ihan alakulmassa tätä kaupunkia, Hyrule Townia, niin löytyy semmonen miekkadojo. Mikäs muukaan, josta me sitten opitaan me opitaan yksi miekkatekniikka, ja se oikeastaan riittää. Tää on oikeastaan aika helppo löytää. Se on ainoa tällainen talo, jossa on tämmönen omituinen katto katon pää. Eiks toi... Mitä ihmeen reittejä toi oikein juoksee? Musta tuntuu, että toi postimies ehtii ihan liian nopeasti kaikkialle. Mä en tiedä, kuvittelenko tai jotain, mutta se tuli niinku äsken tästä ja sitten yhtäkkiä se tuli tuolta ja jo mä en tiedä. Mut siis, niin ainoa talo, jossa on tämmönen katto katon päällä, ja toi muistuttaa just jotain dojo-kattoa. En pysty sen tarkemmin kuvailemaan, mutta niin. Mennään tänne sisään ja lopetetaan noin turhat jaarittelut. Täällä on tällainen äijä, jota kutsutaan Swiftbladeiksi. Hienointa miekkamiestä Hyrulessa. Tai taitaa ainakin itse kutsua itseään sellaiseksi. Jos harjoittelet kanssani, niin takaan, että sinä nostatat sinun taitojasi dramaattisesti. Joten haluaisitko harjoitella täällä? Kyllä. Mutta juodaan sitä ennen pepsiä. Oli muuten ainoa tällainen jouluaatto tähän asti, jolloin meillä on ollut pepsiä kokiksen sijaan. Mä itse suosin pepsiä kyllä kokiksen yli. Mutta mun mielestä se on kuitenkin vähän outoa jotenkin, koska kokis ja joulu on näin poispäin. Voitte oikeastaan kommentoida ihan silleen, että miten teidän joulu meni ja mitä lahjoja olette saanut ja näin poispäin. Mä voin kommentoida sitä itse vähän myöhemmin vielä, mutta jos ei ole muuta kommentoitavaa, niin olisi ihan kiva tietää, että mitä joulut meni ja näin poispäin. Mutta niin, ymmärrettiinkö, mä en edes lukenut mutta me siis opitaan spin attack. Eli me nostetaan meidän taitoja dramaattisesti sillä tavalla, että me painetaan B-tä pohjassa, odotetaan vähän aikaa ja vapautetaan spin attack. En mä nyt sano sitä dramaattiseksikaan, mutta ainakin me opittiin yksi isku lisää. Ainakin tässä vaiheessa peliä. Phew, nyt sinun pitää kokeilla sitä itse. No me tehtiin kyllä sitä äsken, mutta toi niinku jotenkin posessoi maagisesti meidän ruumista, niin me ei sillä tavalla edes itse tehty sitä, vaan toi teki se jotenkin aika creepyä oikeastaan, mutta joo. Meitä pohjassa odotetaan, että tää alkaa hohtaa tällä tavalla ja heijaa! Hadouken! Kyllä! Hienoa työtä. Mä oikeastaan luin, että tossa luki Firework. Kai mä odotan uuden vuoden aattoa niin paljon jostain syystä. Sinä olet nopea opiskella. Niin tossa oikeesti lukee. You're a quick study. Sinä olet nopea opiskella. Nyt minä annan sinulle tämän Tiger Scrollin. Ja tää Tiger Scroll on semmonen niinku paperisysteemi, jossa lukee toi spin attack, että me voidaan aina katsoa siitä, jos me unohdetaan tää spin attack, että miten se nyt tehtiinkään ja näin poispäin, mutta jätetään tää aie yksi tänne dojoon toistaiseksi ja mä en tiedä teistä, mutta mun mielestä toi muistuttaa aika paljon sitä Legolasia, kyllä kaikki varmaan Legolaksen tietää. Mä en tiedä silleen, kyllä se noista hiuksista varmaan eniten johtuu, mutta joku muukin siinä antaa hänestä sellaisen kuvan, että hän olisi niin Legolas-mainen, joo en tiedä. Mutta nyt me sitten päästään menemään tänne, kun me ollaan näytetty hänelle, että me osataan tää spin attack.
No joo, pystytkö sinä käsittelemään sitä? No katsotaan mitä sinä teet. Tehdään se suoraan sinun päälläsi. Hajaa! Kyllä, tuo on se yksi. Tuo on se yksi ainoa oikea spinnatakki niistä kaikista muista spinnatakeista, mitä on olemassa. Vai mitä toi tarkoitti? This is the one. En tiedä. Mut tota, Trilby Highlands. Kuten ylhäällä huomasitte, niin tuolla on tommonen hyenamainen otus. Tää on Keaton, ehkä Majora's Maskista muistatte, että me saatiin Keaton Mask. Ja mä en tiedä oikeastaan noista Keaton otuksista oikein mitään tälleen yleisesti. Paitsi tälle kuolee tuossa kahdesta iskusta miekalla ja niitä oli vissiin vähän eri värisiäkin, jos oikein muistan. Mutta tota, aikapas vaan. Täällähän oli 20 rupeata ihan täällä ylhäälläkin. Periaatteessa aika turhaan keräsin noin 20 rupeata offscreenissä ennen tän jakson alkua. No, meillä on ainakin 45 rupeata aika paljon, mutta joo. Me ollaan Mount Cronellin pohjalla. Kuten huomaatte, emme oikein päästä minnekään. Täällä on yksi tämmönen kasvi tosin, joka ei ole kasvanut vielä ylöspäin. Ja se johdattaisi tosiaan sellaisen reitin meille, että me pystyttäisi jatkaa sitä eteenpäin. Ja ennen sitä, niin meidän pitää saada yksi tuollainen itemi, jonka avulla saada toi kasvamaan. Mutta aloitetaan pistämällä pommi tohon. Ja itse asiassa, kun mä keräsin näitä rupeita, niin mulla sattuu olemaan, oliko se nyt vaan 3 pommia tai jotain, niin hyvä, että mä oikeastaan kävin keräämässä muutenkin noin ekstra rupit, koska muuten meillä olisi todella vähän pommeja tässä vaiheessa. Ja pommeja täällä Mount Cronellillä tarvitaan aika paljonkin. Mutta joo, puhutaan tälle dekupuu päälle. Okei, sinä voitit minut. Hyvitän sen sinulle kertomalla jotakin hyvää. Nää dekut on oikeesti tosi omituisia. Nää kaikki sanoo tohon tyyliin, että koska me niinku ounattiin ne kimmottamalla se pähkinä niitä päin, niin ne niinku vielä ihan hyvittää sen meille, että me vahingoitettiin niitä. Joka on, se on kyllä kummallista. Mutta toi tosiaan kertoi meille, että meidän pitää mennä Trilby Highlandsien eteläiseen osaan. Ehkä tosta alusta huomasit, että mä en tiedä, mutta siinä oli semmoset tikkaat, jotka johtaa maan alle tässä kohdassa. Ja tänne meidän pitää siis mennä. Täällä on tällainen hehkuva platformi, kuten huomaatte. Tanssilattia! No ei. Vaan tota, on oikeastaan yksi juttu, jota me tullaan käyttämään myöhemmin tässä pelissä, mutta mä en puhu siitä sen enempää vielä. Täällä on taas tämmönen kolo, joka on tukkiutunut kivillä. Mitäsköhän me siihen tarvitaan, olisiko pommi jälleen kerran. Ja nyt tuli oikeastaan mieleen, että joku sanoi kommenteissa, että mä en liikkuisi niinku tällä tavalla eteenpäin, vaan että mä käyttäisin rollia sen sijaan, vaikka toi on oikeastaan nopeampaa mennä tuolla nopeutuksella eteenpäin. Mutta jos se on hirveän häiritsevän näköistä jostain syystä, niin kyllä mä voin rollata eteenpäin mieluummin, mutta jotenkin emulaattoripeleissä mä oon tottunut menemään eteenpäin niinku sellaisissa peleissä, jossa voi nopeuttaa, niin nopeutusnäppäimellä, koska asiat sujuu silloin paljon nopeammin. Mutta pystytään ostamaan tosiaan 20 rupeilla Empty Bottle, aika tärkeä itemi oikeastaan monessa Zelda-pelissä. Sitä me tarvitaan tohon Mount Cronelliin aika paljon myöskin, niinku näitä pommejakin. Ja niin jos tää tosiaan häiritsee, että mä liikun tällä tavalla, niin kyllä mä voin liikkua tällä tavalla, mutta jos mä vahingossa liikun näin, niin älkää rakettako siellä kommenteissa, koska mä oon niinku jotenkin vaan tottunut siihen. Plus kun tää nopeutusnäppäin on Space vielä, tällainen iso näppäin, niin totta kai mä mieluummin painan vahingossa sitä, kun niinku R-ää, jolla mä teen näitä rolleja. Mutta joo, liikutaan sitä tällä tavalla eteenpäin. Koitan liikkua mieluummin silleen sitten. Mutta niin. Täällä on tämmönen pieni vesikohta, kuten huomaatte, mistä me voidaan oikeastaan poimia vettä tällä Empty Bottlella ja heittää se tohon kasviin, mikä on tässä. Ja kappas vaan. Sehän kasvoi nopeasti. Ihan niin kuin monessa pelissä kasvit tekevätkin. Mariossa, Donkey Kongissa ja Zelda-peleissä. Toi on kyllä totta muuten. Mä taisin joskus sanoa niitä pieniä takertuvia otuksia tektaiteiksi.
oliko se nyt 2 tai 1 jaksoa sitten, mutta nää on niitä oikeita tech-taitteja tässä pelissä, että... toi jäi aika dramaattisesti tohon, dangerous, no climbing. Ja meidän yläpuolella on just tommonen 20 kilon kokoinen järkälä. Onnistuuks väistää se? Yes! Mä luulin, että me oltiin ihan tuomittuja, mutta... Mä onnistuttiin just väistämään se ja... Sitten mä jään puhumaan tohon ja... Toi putoks mun päähän. Mä jään mun suuri suuni. Mutta joo, lisää tech-taitteja täältä löytyy ja... Mä selitän kuulkaas teille sellaisen jutun, että... Mitäs yhteistä Snowheadillä ja Mount Cornellillä on? No, ensimmäiseksi 2 yhteistä asiaa oikeastaan. Ja ne on, että täällä on ne tech-taitteja. Mä en oikeastaan ajattelu käyttää Gust Jaria niihin, vaan oikeastaan tähän himeen pölyyn, joka jostain syystä vahingoittaa sua. Mä oon aina ennen pitänyt nyt piikkipalleroina, mut noi on... Nyt katsoo tarkemmin, niin mun mielestä noi näyttää enemmän joltain pölyltä, mutta... Niistä on tadamagia siis, että välillä niitten alta löytyy kaikenlaisia salaisuuksia, mutta ei siitä oikeastaan se enempää, niin mä en tiedä huomasitteko, mutta täällä päin tämä vihreä vesi, niin se on Mount Cornell Hot Spring Water, jos muistan oikein, eli uumaa lähdevettä, ja tässä Snowheadissa meidän piti käyttää lähdevettä, että me saatiin asiat hoidettua siellä. Ja täälläkin meidän pitää hoitaa asioita lähdeveden avulla. Ja mitä mä nyt sekoilen? Pommia meidän tarvii käyttää tässä. Tässä on tämmönen epäilyttävän näköinen seinä, kuten huomaatte. Niitä tulee olla aika paljon täällä Mount Cornellillä. Tällaisia kohtia, mitkä näyttää ainakin mun vaistojen mukaisesti epäilyttäviltä. En tiedä teistä. Mutta tosiaan spring wateri, eli lähdevesi ja sitten noi tektaitit on... Molemmat niinku yhteistä Mount Cornellillä ja Snowheadillä, ja se on niinku jännää silleen, koska ne on molemmat näitten pelien kakkosalueita, että tekiköhän ne sen tahalleen silleen, että molemmissa kakkosalueissa pitää olla näitä vihollisia ja käyttää näitä juttuja, ja muutenkin näitä pommejahan pitää käyttää myös siinä Snowheadissa aika paljon, jos oikein muistan, varsinkin kun piti vapauttaa se Goron Elderi ja näin pois päin, mutta nyt mä puhun niin paljon, että mä niinku pysyn melkein perässä siitä, että mitä mä äsken sanonut, valitan, jos tää on kuulostanut tällaisesta sekoilulta. Tällaiselta sekoilulta, joo. Mun pitää juoda pepsiä tähän väliin. Pepsiä. Joo. Mut olette nyt tähän asti varmaankin tajunneet, että tää iso kivi on myöskin tämmönen minisportaali. Niin kuin noi puupölkyt kannot oli siellä Minish Woodsissa, että oikeastaan mitenkään sen erikoisempaa, ja noi puolustajan käyvästä typerät bulldozerit. Täälläkin muistaakseni tuli näitä kiviä niskaa, että meidän pitää vähän varua niitä ja kikkailla itsemme niitten ohjaa. Saatana! Revenge! Mä työsin sen takas tonne veteen. Se yritti tiputtaa meidät tuohon kuumaan. Ja nyt mä menen itse siihen, siis nämä nyt sekoilen. Mut niin, meidän pitää käyttää empty padulia tähän ja napsia mukaamme Cornell Hot Spring Water ja CHSV:tä, jos niin haluatte sanoa. No kyllä se on mieluummin. Se kuulostaa paljon paremmalta sanoa Cornell Hot Spring Water ja kun tulee lyhennettynä. Mutta normaalisti niin tekis varmaan sillään, että menis niinkun eteenpäin ja sitten vasta myöhemmin tajuaa, että ottaa tätä spring wateria, mutta kannattaa tosiaan ottaa tässä vaiheessa jo messiin yhteen kohtaan, ei tarvitse tulla tänne asti takas. Mut mitä mä nyt olin oikeastaan ajatellut tehdä? Niin, näyttää tätä boomerangia vähän, että miten se toimii. Se oikeastaan paralysoi tai stunnaa näitä vihollisia, jolloin niitä pystyy iskeä miekalla, ja se on oikeastaan aika kätevää näihin tech-taitteihin, koska ne pomppii ympäriinsä ja niitä on välillä vähän vaikea iskeä oikeastaan. Ja sinänsä aika kätevä juttu. Ja jos muistan oikein, niin täältä löytyi yksi deku jälleen kerran. Me ollaan nähty niitä jo 3 tän jakson aikana, hui saatana. Niin tää deku Business Grubbi myy meille pommeja, 10 niitä,
30 rupees, tai 30 rupista meillä ei edes oo sen verran, ja meillä on joku 8 kuitenkin, että pommeja on oikeastaan aika helppo saada täältä Mount Grenellilta. Ja niinku, että niitä on tarvii just tosi paljon, niin ei oo ainakaan pulaa niistä, joka on loistava asia. Ja tota, kuitenkin niin aika kiskurihinta, kun ajatellaan, että 30 rupiita 10 pommin edestä. Tai no, en mä nyt silleen tiedä, mutta yleensä niin noi business grabit myy aika kiskurihintaa tälleen yleisesti. Että sen takia mä sanoin äskenkin, että kiskurihintaa myy. Koska ne on business grabbeja ja ne on tiukkoja bisneksen suhteen. Ja joo, nyt mä yllätän taas jotain paskaa. Mennään tästä sienestä ja kovabungaa! Täällä on paljon näitä kiis-otuksia, tai geese. Sanotaanko sitä kiis? Kiis-lepakoita, kutsutaan niitä siksi nyt vaan. Ja täällä on näitä vihollisia, josta Eslo alkoi oikeastaan sanoa jotain, sanooko vielä, että mikäs niiden nimi on. Ei taida sanoa. Mä en itse asiassa muista, mutta faktaruutusysteemi varmaan selvittää sen minulle ja teille! Saatanan ilkimys. Haluatko lentää toveriasi päin? Ja näköjään toi itse toveri kuollu. Okei, nyt mä otan hirveästi damagea taas. Niinku Sugar Conroy sanoo, niin läpipelaajan kirous. Kun puhuu paljon asioita, niin pelaa about 2 kertaa huonommin. Se on kyllä totta. Mutta niin. No oikeastaan aika koviakin vihollisia, kun ne on yllättävän nopeita. En tiedä, onko teidän mielestä tässä näyttänyt siltä, mutta ne on oikeasti yllättävän nopeita. Ja sen takia jokainen pitää tappaa. Kukaan ei jää eloon. Lennä päin. Jaha. Tällä kertaa tuo ruukku ei pelasta sinua. Saatana. Mene räjähtämään seinään päin. Oikeastaan aika hauskaa toi animaatio, että kun millä tavalla ne kuolee. Sä vaan ammut ne seinään päin ja ne räjähtää siinä tuskan nuuskaksi. Sillä itse asiassa niin se on aika randomia. Mutta joo, toinen punainen jutsu. Ja ah, of course, how silly of me. Ei minun poikani, hyppää tuohon vortexiin, eli tuohon pyörteeseen. Ja voitte yrittää nyt arvata, kun mä tapataan, että mitä me tehdään sen pyörteen avulla. Aika yksinkertaista oikeastaan. Eli me käytetään tätä Eslouta liitovarjona, että me päästään tänne toiselle puolelle. Oikeastaan aika hauska tämmönen pieni lisäys tähän peliin. Että me käytetään meidän hattua tällaisena liitovarjona, kyllä. Miksi sanoin ilmavarjo, eihän se tarkoita mitään. Joo, tosiaan sekoilua. Mut niin, näistä joululahjoista voisin oikeastaan nyt alkaa puhua, kun mä oon hylättänyt kaikista muusta nyt. Että mitäs mä sain. Mä sain rahaa, arpoja, leffalippuja, suklaata, kaikenlaista geeliä ja näin pois päin. Ja sitten mä sain rahaa peleihin ja siihen capture cardin. Mä en oikeastaan ymmärrä, että miksi mun vanhemmat ei niitä pelejä voinut ostaa, koska ne kuitenkin tietää, että mikä on Xbox-peli ja näin pois päin. Mutta se capture cardin suhteen mä kyllä ymmärrän, että ne antoi rahaa, koska vaikka mä kuitenkin selitin, että mikä se on, niin mä en vieläkään ole varma, että ymmärsikö ne, että mitä sillä oikeastaan tehdään siellä capture cardilla. Että sen takia ei ihan heti tuu näitä capture cardin avulla tehtyjä videoita, eli toisin sanoen Xboxista kuvattuja pelivideoita. Mä en tiedä milloin mä käyn ostamassa sen capture cardin silloin, kun mulla on aikaa siis tosiaan, mutta en tiedä milloin se tulee olemaan. Että saatte vielä vähän odottaa noiden videoiden kanssa, mutta mä oon niin usein nyt sanonut, että kohta tulee Capture Cardin, tai siis kohta tulee Xbox-peleistä videoita, mutta sitten en oo kuitenkaan pystynyt heti tekemään, että aina on ollut jotain. Mä saatiin tosiaan Kingstone Piece, 50 rupeeta ja Heart Piece, joka on ihan mukava saldo oikeastaan. Ja mä en tiedä oikeastaan teistä, mutta nykyään niin mä en hirveästi enää välitä näistä joululahjoista. Että se oli silloin skidinä
paljon hauskeampaa saada enemmän lahjoja, että jos mä sain vähemmän lahjoja kuin mun pikkuveli, niin mä vielä muistan sen yhden joulun, kun meillä oli tilattu joulupukkia kaikkea, ja mun pikkuveli sai ehkä 5 lahjaa enemmän kuin minä tai jotain. Mä sain tyyliin niin kuin jotain 2 peliä, ja mun pikkuveli sai... Mun pikkuveli ei saanut yhtäkään peliä, mutta joskus kengät ja jotain muuta, niin mä aloin vinkumaan periaatteessa siitä, että hän sai niinku enemmän lahjoja niinku määrältään kuin kuin minä, ja toi näytti oudolta mun mielestä. Noin noit minipestoja. Ja kun mä niinku, kun mä imin sitä, niin se vaan muuntautui sydämeksi. Joo, en tiedä, mutta noin. Kuten huomaatte, niin täällä on tällainen pieni kolosysteemi, johon me voidaan mennä minismuodossa. Ja täällä päin, tän piikkipölyn alla, miksi mä oon sitä kutsunut, niin löytyy toinen tällainen minisportaalikivisysteemi. Ja joo, siis mä en tiedä teistä, mutta nykyään joululahjoilla ei ole enää mulle paljon väliä, että jos mulla on joku tietty toive, niin jos mä saan rahaa siihen taas, tai saa sen yhden toiveen vaan, niin kyllä mä oon silloin erittäin tyytyväinen, vaikka se onkin niinku vaan yksi asia. Mutta niin, kai kyllä se silleen varmaan loogistakin on, että ei enää välitä niin paljon niistä lahjoista, mutta joo. Täällä on toinen pikkori. Water is life for Grenell Beans. Missä on elämä kyllä. Kaikillehan se on melkein elämä, mutta... The blue beans grow when you pour water on them. But the green beans... Mä en osaa puhua. Että olisi sanoen niin... Noin sinisiin... biineihin, niin teho ihan normaali vesi, mutta me tarvitaan Grenell Hot Spring Wateria, että me saadaan noihin vihreisiin papuihin, että me saadaan ne kasvamaan. Ja toinen Kingstone Piece, onpas hienoa. Kuten... Mitä helkkaria mä äsken tein? Eli suoraan tota päin ja lensi takas alas. Kuten ehkä huomasitte, niin täällä päin oli tämmönen iso, omituinen juttu, ja se on tollanen green bean juttu, että meidän pitää poimia se messiin, ja miten se nyt tehtiin R:llä ihan vaan. Me ollaan kyllä helvetin voimakkaita, kun pistää kantaa niinkun. Tai mä en tiedä, että jääkö Linkille hänen omat voimansa, vaikka hän on näin paljon pienempi. Siinä olisi kyllä sillä järkeä, mutta mä aina ihmetellyt, että mitä pystyy nostamaan tämän green beanin, ja siis mä otan koko ajan jotain damagea. Tai tipun johonkin ja näin poispäin. Mutta nyt kun ollaan asetettu toi tonne, niin mä otan lisää damagea. Yllätys, yllätys varmaan teillekin nyt. Ja me pystytään mennä tänne sitten normaali muodossa ja kaataa tätä Grenell Hot Spring Wateria tän vihreän papun päälle. Ja mitäs siinä tapahtuu? Se kasvaa! Ja nyt me päästiin sitten varsinaiseen Mount Grenellin osioon. Grenell Wall, Grenell Mines. Tähän kohtaan me voitais oikeastaan lopettaa tää jakso, ja seuraavassa jaksossa sitten jatketaan eteenpäin Mount Grenellin tutkimista. Toivottavasti tykkäsitte. Se olis morjes.